Kuulostaa hyvältä. Nyt pallo omat otteet, kurvaa kaveri otteet. Ja voittaja senioritalleen 77 kiloa Timo Viikainen. Hopeaa samassa sarjassa Telo Markkanen. Tuutko Telo käymään täällä? Pallo varo kehittää kohta Perdelle. Oli nopeampi. Ei haittaa yhtään vaan kyllä loppuun. Nyt pelaat sitä. Vahvaa kaartitelijaa. Onko sä kauan painaa? Kauan. Kaksi 40 jäljellä palloa. 0-0. Voi nyt vaikka periaatteessa viipata. Werner Metsi, Oskari Pihkonen, matolle numero 3. Välittömästi. Tommi Minkkinen, Aleksi Kauramäki, Petri Tunturi, Jori Väisänen, Jani Rimpi, Jaakko Luukkonen, Telo Markkanen, Miikka Räisänen valmistautumaan kunnioituspisteeseen. Ottelu numero 3 välittömästi. Oskari Pihkonen, Werneri Metsi. Aika jäädään makoja. Joo. Aika passiivisesti päällä. Mitä ei tapahdu? Korjaus. Matot väärinpäin. Pallo otteet, otteet. Pallo tappio. Nyt on pallo johdolla. Sä johdat pallo yhdellä edulla. Tilanteet elää. Meni vähän väliin. Johdat pallo yhdellä edulla. Minuutti jäljellä. Töitä. Pakko tehdä töitä koko ajan. Mene sinne diippi alle. Ota sen Petin hyvin. Älä diipivääntää. Ohi et saa päästää palloa. Alle vaan! Iski tsekkaa, mene pallo sinne alle! Johda kuitenkin yhdellä edulla! Ulos tai ulos! Ja sit toimintaa pallo! Pidä koko ajan aktiivisena tää homma! 30 tsekkaa pallo! Haet aktiivisesti koko ajan jotain! 20 sekkaa johdat yhdellä edulla palloa. Lähde kääntelee sitä. Älä oo passiivinen yhtään. Meni 10 sekuntia. 10 sekkaa palloa. Revi se sinne alas. Noin, käännä käänne. Ylös. Hyvä. Ylös pallo. Ja matolla 2 päästiin päätökseen. Tiukkaakin tiukemman ottelun jälkeen varoituspisteellä voittoon tuplamestariksi Christian